Tänään ollaan kyllä tässä saatu nautittua aivan erikoislounasta, meni vaan 2 tuntia. Sanin kanssa ollaan juteltu taas social sellingistä. Mitäs timantteja? Niin, no mitäs timantteja? Ainakin semmoinen timantti, täällä niin keskustelu niin kerran, että putos lehdet puista. Mutta joo, meillä oli hyviä juttuja. Juteltiin muun muassa siitä, että tavallaan ehkä haaste nyt sinne suuntaan, että pystytkö tuomaan 6 tärkeintä syytä niin kuin tehdä sosiaalista myyntiä. Mä voin auttaa vähän, katsotaan vähän, luntataan siinä mielessä, että meneekö suurin piirtein oikein. Eli jos mietitään, että ensimmäinen kohta olisi tietenkin se, että kasvatetaan sitä omaa tai yrityksen mainetta, siis käytännössä voitaisiin herättää myös tarpeita asiakkaissa. Ja sitten toinen on ylipäätään, että joku tuntee meidät tai edes vähintäänkin löytää meidät. Jos sä oot niin kuin löydettävissä, niin sä oot olemassa. Kolmantena tietenkin se, että sä voit opastaa asiakasta hänen ostoprosessissaan tai kouluttaa ja totta kai myös itse oppia niiltä sun maailman parhaalta tyypeiltä sieltä verkossa. Ja sitten 4. juttu olisi se, että me päästäisiin siitä toimittaja-asemasta kohti luotetun neuvonantajan statusta. Ja se jakamalla fiksua sisältöä, tuottamalla, olemalla relevanteissa keskusteluissa, niin sulle tulee semmoinen luotetun neuvonantajan status sen sijaan, että sä oot vaan niin kuin, megafonituuttava myyntimies tai nainen. Ja sitten totta kai iso osa on sitä, että tämä on verkostobisnestä, eli sun verkosto kasvaa, sä löydät uusia mahtavia seurattavia sekä Suomesta että ulkomailta, sparrailet maailman parhaiden kanssa. Nyt se haaste, mikä on se 6. ja ehkäpä jopa se tärkein syy, miksi tehdä sosiaalista myyntiä. Ja #6, niin katsotaan löytyykö. Mitäs Asta sai mukaan tämän päivän keskusteluista? No oli kyllä hyvät keskustelut ja kyllä toi social selling on aikamoinen konsepti ja paljon pitää sisällään, mutta niin kuin puhuttiin äskenkin, niin se, että me myyjät ollaan aika kovia myymään tai ratkomaan ongelmia, mutta että maltetaan siellä oikeasti luoda niitä suhteita ja kuunnella asiakkaita ja tutustua heihin ja heidän tarpeisiin aidosti, eikä vaan käytetä sitä myyntikanavana, niin se on kyllä mun mielestä ainakin tosi tärkeää. Ja ehdon timantti, minkä sain, suhde ennen sopimusta.